Hei suomen kielen opiskelijat! Tässä videossa opiskelemme STA ja STA-muotoja, eli suomen kielen sijamuotoa nimeltä elatiivi. Kun kysytään, mistä joku lähtee tai mistä joku tulee, voidaan käyttää STA tai STA-päätettä. Esimerkiksi, mistä he tulevat? He tulevat koulusta. Hän tulee kaupasta he tulevat puistosta. Myös paikan nimien kanssa elatiivi on mahdollinen. Suomesta, Intiasta, Kreikasta, Helsingistä, Tallinnasta, Lontoosta. Maan osat saavat nekin STA-päätteen. Euroopasta, Afrikasta, Aasiasta. Olen kotoisin Ukrainasta. Tulen Tallinnasta. Tulen Oulusta. Elatiiviä käytetään niin sanotussa tuloslauseessa. Silloin kerrotaan, mistä tai kenestä tulee tai kehittyy jokin tai jonkinlainen. Esimerkiksi Hänestä tuli hyvä opettaja. Tarja Halosesta tuli Suomen presidentti vuonna 2000. Sinusta tulee taitava pianisti. Heistä tuli hyvät työkaverit. Kissasta ja koirasta tuli hyvät ystävät. STA-STA-päätettä voidaan käyttää myös, kun kerrotaan mielipide. Mitä mieltä olet jostakin asiasta? Kerrotaan, kuka kokee asian. Esimerkiksi. Minusta tämä keitto on tosi hyvää. Tämä tarkoittaa samaa kuin minun mielestä tämä keitto on tosi hyvää. Olen sitä mieltä, että tämä keitto on tosi hyvää. Minusta tämä keitto on tosi hyvää. Heistä matka oli liian pitkä. Eli heidän mielestä matka oli liian pitkä. He ajattelevat, että matka oli liian pitkä. Heistä matka oli liian pitkä. Hannasta asunto on kallis. Elatiivia käytetään myös, kun kerrotaan valmistusaine, eli mistä jokin on tehty. Esimerkiksi talo tehdään puusta. Tässä puu on valmistusaine. Talo tehdään puusta. Hänen pyjama on tehty silkistä, tai hänen pyjama on silkistä. Valmistan keiton linseistä, porkkanoista, tomaateista ja sipulista. Elatiivilla voidaan kertoa myös syy tai aihe. Esimerkiksi hän itkee ilosta. He puhuvat viikonlopusta. Se on elokuva ystävyydestä. Olemme kiinnostuneet tästä asunnosta. Näytä minulle kuva sinun kissasta. Elatiivia voidaan käyttää myös, kun ajatellaan, että jokin on kiinni jossakin ja on ikään kuin kosketuskohtana jollekin. Tästä hyvin tavallinen esimerkki on klikkaa tästä. Klikkaa tästä. Lisää esimerkkejä. Laita puhelin pois kädestä. Hän piti minua kiinni kädestä. Laiva lähtee satamasta. STA-STA-päätettä voidaan käyttää myös, kun puhutaan avoimesta väylästä tai aukosta. Esimerkiksi hän meni ulos ovesta. Hän meni sisään pääovesta. Ja tässä huomaa, että STA-päätettä voidaan käyttää myös, kun joku menee sisään. Koska tässä ajatellaan, että ovi on avoin väylä tai aukko. Hän meni sisään pääovesta. He katsovat sisään ikkunasta. Hän kurkistaa säleverhojen raosta. Hän kurkistaa säleverhojen välistä. Halkeamasta kasvaa kaunis kukka. Elatiivia voidaan käyttää myös, kun kerrotaan, että jokin täyttyy tai tyhjenee. Esimerkiksi sali täyttyi opiskelijoista. Kalenteri täyttyy tapahtumista. Tyhjeneekö maaseutu työpaikoista ja ihmisistä? Siivosin housut kissankarvoista. Eli tässä tavallaan housut tyhjenevät kissan karvoista. Siivosin housut kissan karvoista. Hän puhdistaa pöydän tahroista. Elatiivia voidaan käyttää myös, kun puhutaan ajasta. Mistä lähtien? Olen asunut Suomessa vuodesta 2021. Olen opiskellut täällä elokuusta lähtien. Olemme odottaneet sinua kuudesta lähtien. Palaveri kestää kahdesta neljää. Elatiivi on tavallinen rektioissa. Esimerkiksi joitakin verbejä seuraavat sanat saavat sta sta päätteen. Katsotaan muutamia esimerkkejä. Haaveilen lomasta. Keskustelemme asiasta. Nautimme Suomen kesästä. Pidän sinusta. Tykkäätkö opiskelusta? Elatiivia käytetään myös joidenkin adjektiivien kanssa. Tässä muutama esimerkki. Olen innostunut uudesta työstä. Oletko kiinnostunut suomen historiasta? Olen aivan varma asiasta. Äitisi on varmasti ylpeä sinusta. Tässä kaikki tällä kertaa. Kiitos, että katsoit.